Jumalan armoa ja rauhaa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me ollaan täällä Ämmänsaaren kirkossa ja olemme tekemässä juuri herätysohjelmaa, minne sä oot tullut myöskin mukaan. Ja sinä siellä kotona oletkin nyt tärkeällä paikalla ja sinä täällä kirkossa. Tämä ohjelma toimii yksin omaan avustusten tai tukijoiden kautta. Sä voit tehdä sen Ristin tuki ry:n tilille, mutta silloin sun pitää muistaa laittaa sinne viitenumero 8028. Silloin se erityisesti kohdistuu herätysohjelmaan. Toinen vaihtoehto on, että sinä soitat 0600-10177 numeroon ja sieltä peritään sit sun puhelinlaskustasi noin 12 euroa. Mä kiitän siitä, että sä oot ollut aktiivinen ja sä oot tukenut tätä ohjelmaa. Tämä on ollut 11 vuotta, kun tämä on tullut. Se on jo, tiedäksä, Jumala ihme. Mä pyydän tänne seuraavaksi siskon, joka on ihan suomussalmelaisia, ja hän tulee kertomaan, mitä hänelle on tapahtunut. Ole hyvä, Raija Seppänen. Tyttären tyttöni Reetta oli 6-vuotias, kun molemmat kantapäät kipuilivat. Hän käveli varpaillaan, kipulääkitys alkoi. 2 vuotta oli lääkärikierrettä, ei tiedetty mikä on, mutta jotain oli lapsella vialla. 8-vuotiaana kipu levisi koko oikeanpuoleiseen jalkaterään. Tuli väriero, jalka meni siniseksi, tuntohermot vaurioitui. Ei sukkaa, ei kenkää pystynyt jalkaan laittamaan, koska jalka oli kosketusarka ja turvoksissa. Liikkuminen alkoi kyynärsauvoilla. Diagnoosista ei tietoa, lääkkeet vain vahventuivat. 9-vuotiaana diagnoosi CRPS, neurologinen kipuoireyhtymä. Hermokipulääkkeet, osastolla kiputippa, paranemisprosentti mitätön. Leviäminen oli alkanut, polvet, nilkat, oikea lonkka, virtsarakko. Parantavaa hoitoa ei ole. Kivun lievitys ei auttanut. Pyörätuoli käyttöön. Siis 3 vuoden kuluttua tiedettiin, mistä oli kyse. Osastolla 2 oloa, kuntoutusta, lääkkeiden vaihtelua, psykiatria, tuloksetta, ei vastinetta, ei mitään tuloksia. Joskus oli parempia päiviä, jolloin kävely oli opeteltava uudestaan. Taas takapakkia ja uusia ruumiin osia, oireilu, ranne. Kun tyttäreni minulle soitti murtuneena, että nyt on ranne, Reetta oli tuolloin 11-vuotias. Olin kuullut Pirkosta ja tiesin, että hänellä oli Hyrynsalmella tuona iltana kokous. Sain Reetan mukaani sinne. Istuimme kokouksessa. Reetan kivut voimistuivat, olihan ilta ja kipulääkkeet kotona. Pirkko lähti tauolle laulun alkaessa. Juoksin Pirkon perässä eteeseen ja kerroin hänelle tilanteeni. Pirkko sanoi, että emme lähtisi sieltä pois ennen kuin hän tulisi takaisin. Olimme Reetan kanssa eteisessä. Hän tuli. Hän siunasi meidät molemmat, rukoili Reetan ja Reetan perheen puolesta. Saimme lähtiessä rukousliinat. Ajaessamme kotiin kerroin Reetalle, että paranemista ei voi tietää, eikä se tapahdu vain sormia napsauttamalla, vaan Jumala katsoo sinulle sopivan ajankohdan ja mahdollisen tavan. Ja nuo rukousliinat ovat edelleen Reetalla tyynyn alla. Ajaessani kotiin, minulla itselläni oli koko ajan tunne, että minun rukoukseni ei riitä Reetan paranemisessa. Olinhan itse turvautunut omien kipujeni vuoksi erilaisiin nyyheitsiläisiin vaihtoehtoihin. Mutta tuosta käynnistä Pirkon luona kipu alkoi Reetalla pikkuhiljaa väistyä. Tuli hyviä hetkiä, onnistumisia, toiveita paranemisesta,
parempia öitä, parempia päiviä, sitten parempia viikkoja ja jo kuukausia kivuttomia jaksoja. Pyörätuoli ja kepit varastoon. Tuli kevät ja Reetta lensi rullalaudan päältä ilmalentona vatsalleen hiekan tartuessa renkaisiin. Kipu alkoi välittömästi ja pelko, miten nyt? Otin puhelun Pirkolle ja hän pyysi meitä rukoilemaan yhdessä minun puolesta. Olinhan turvautunut omissa kivuissani erilaisiin nyetsiläisiin vaihtoehtoihin. Pirkko rukoili puolestani ja sain omalla suulla irtisanoutua tuosta valheesta ja Jumala vapautti minut. Tuon puhelun jälkeen minulla ei ollut tunnetta siitä, etteikö minun rukoukseeni riittäisi Reetan paranemisessa. Paraneminen alkoi. Oltiin syystalvella 2016. Lääkkeet purettiin pikkuhiljaa. Reetta palaili harrastusten pariin, sinnikkäästi, mutta hammasta purren. 2 viikkoa elämä hymyili, kunnes uusi kamppailu, epilepsia. Epilepsian suhteen tehdään töitä oikean lääkkeen löytymisessä, mutta jalkojen CRPS-suhteen pelko säilyy uudesta aktivoitumisesta, mutta Reetan sana pelolle ei anneta valtaa. Oikean lääkkeen löytymisellä epilepsiaan olisi mahdollista, että 2,5 vuoden kuluttua Reetta saisi mopokortin. Reetta käy tällä hetkellä harrastuksissa. Hän harrastaa ratsastusta ja lentopalloa. Lentopallossa hänet palkittiin parhaana omassa joukkueessaan. Kiitos taivaan isälle tästä, mutta henkisellä puolella Reetta kyllä vielä käy töitä. Olihan sellaiset sairasvuodet noin pienelle tytölle. Reetan terveiset on kaikille. Vaikka toivoa ei enää olisi, sen ei pidä antaa lannistaa. Ja minä tähdä itse lisäisin, että Jeesus kuitenkin sanoo olevansa tulevaisuus ja toivo. Kiitos Jumalalle. Me kiitetään tyttärestä, Reetasta. Ja tiedätkö, haluaisin sun kanssa tässä nyt rukoilla Reetan puolesta lyhyesti. Me kiitetään Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä siitä, että sä oot edelleen voimallinen parantaja. Me kiitetään siitä, että sä kosketat Reettaa, Herra, tällä hetkellä ja anna tälle nuorelle tyttärelle elämän todellakin tulevaisuuden ja toivon. Kiitetään siitä, että sä oot voimallinen hänen epileptiankin parantamaan täysin terveekseen. Kiitos Herra, että sä synnytät uutta tässä tyttäressä ja hän saa kokea sun rakkautesi, sun voimasi. Herra, kiitos mitä tulet tekemään Reettan elämässä. Siunaa häntä tällä hetkellä. Kiitos, että sinä sen teet. Amen. Puhun sinulle erästä miehestä, joka jo ennen syntymää määrättiin kuolevaksi. Joka ennen syntymää määrättiin tapettavaksi. Mutta näin ei käynyt, sillä siihen aikaan oli kätilöt uskollisia Jumalan sanalle ja Israelin pyhälle. Ja he eivät rohjenneet tätä poikalasta surmata, eikä muitakaan poikalapsia, vaikka sääntö ja käskö oli käynyt. Kaikki poikalapset pitää synnytyksen vaiheessa surmata. Tämä nuori mies varttui kuitenkin hyvin erityisellä tavalla. Hän varttui egyptiläisessä viisaudessa. Häntä hoiti Faaraon tytär ja itse asiassa häntä pidettiin ihan Faaraon poikana. Mutta hän oli hebrealaisten lapsia, hebrealainen äiti. Eräänä päivänä hän näki, kuinka siellä työtä tehdessä Egyptin orjuudessa erästä hebrealaista miestä väärin kohdeltiin. Ja tämä mies meni ja päätti auttaa tätä hebrealaista miestä ja meni ja löi tuon egyptiläisen miehen kuoliaaksi. Ajattele, miten veri on vettä sakeampaa. Hän oli hebrealaisten lapsia, vaikka olikin saanut egyptiläisen kasvatuksen ja kaikki hienoudet ja täydyn ja viisauden egyptiläisistä. Mutta hänellä oli kuitenkin sisimmässä
hebrealaisen sydän. Ja hän meni puolustamaan. Seuraavana päivänä hänen tykönsä tuli miehet ja sanoi, että meinaatko tappaa meidätkin niin kuin tapoit eilen sen egyptiläisen miehen. Tästä tämä mies säikähti kovin ja pakeni. Hän pakeni Midianin maahan ja siellä Midianin maassa hän sitten otti vaimokseen Midianin papin Jetron yhden tyttäristä. Ja siellä hän oli sitten Jetron itse asiassa paimenena siellä lampaita paimentamassa siellä vuorilla. Eräänä kertana tällaisessa tehtävässä ollessaan hän hämmästyi erästä näkyä, sillä hänen edessään olikin yksi semmoinen niin kuin tuli pensas. Ja hän ihmetteli vähän, että kuinka ihmeellä tuo pensas palaa. Minäpäs vähän hiivin tuonne lähemmäksi ja katson, että miten on pensas palaa, mutta ei kuitenkaan mene poroksi. Ei häviä. Ja hän meni lähemmäksi, kun hänelle sanotaan, Mooses, Mooses. Ja hän tietenkin säikähtää ja pysähtyy. Ja hänelle sanotaan, riisu kengät jalastasi, sillä maa, jossa sinä seisot, on pyhä maa. Ja tästä alkoi erityinen Jumalan puhe ja palvelutehtävään kutsuminen, vaikka hän kovasti vastustikin, ei hänestä ole, mutta Jumala oli hänen kohdallaan valinnan tehnyt. Me tiedetään, miten suuria tekoja Jumala teki Mooseksen kautta. Hän tosin ei halunnut olla yksin tässä tehtävässä. Hän sai kaverikseen oman veljen Aaronin. Ja he yhdessä tekivät tätä tehtävää. Aaron oli suuna, mutta Jumala puhui yksin Moosekselle. Sä tiedät ja me tiedetään, että tuli valtavia vitsauksia Egyptin maahan 10 kertaa. Jumala todisti, että hänen voimansa on väkevämpi kuin noituuksia, taikuuksia ja velhottarien ja velhojen voima. Ja sitten lopulta Faarao päästää Israelin kansan vapauteen. Ja he lähtivät, miljoonapäinen kansa lähtee. Valtava ihmetteko oli siinäkin kohti, kun Kaislamere jakoutui kahtia, kun Mooses löi sauvalla Kaislamereen. Ja Kaislamere jakautui kahtia. Jumalan kansa, valittu silmäterä, meni kuivaa myöten läpi meren. Ei kengät kastunut miehillä eikä naisilla. Mutta tiedätkö, sana sanoo, että heillä olikin koko 40 vuoden erämaan vaelluksen ajan samat kengät. Kengät eivät kuluneet heidän jalassaan, joka oli jo ihmeasia. Tämä mies oli Jumalan sanan mukaan Jumalalle nöyrä mies. Sanotaan, että hän puhui hänelle kasvoista kasvoihin. Jumala puhui Moosekselle kasvoista kasvoihin. Ja oli tyytyväinen ja kiitollinen Jumala tämän Mooseksen uskollisuudestaan. Nyt he ovat ylittäneet Kaislamereen ja ollaan toinen Mooses 15. luvussa. Ja sitten Mooses antoi israelilaisten lähteä liikkeelle Kaislamereen luota ja he menivät suurin erämaahan. Ja he valsivat 3 päivää erämaassa löytämättä vettä. Sä arvaat varmaan, erämaassa yleensä on polttavan kuumaa. Ja tämä suuri kansan joukko vaeltaa siellä eikä ole missään vettä, valtava jano, läkähdyttävä olo. Ja sitten he tulevat Maaraan. Tuli semmoinen toivon kipinä, että nyt saadaan juoda. Mutta he eivät voineet juoda Maaran vettä, sillä se oli karvasta, sanotaan täällä. Sen tähden paikka on saanutkin nimen Maara. Kansa napisee Moosesta vastaan. Ketäkäpä muuta. Mooses on näkyvällä tavalla siinä heidän edessään, vaikka hän oli Jumalan suuna. Moosesta vastaan kansa napisee ja sanoo, mitä me juomme. Mutta Mooses huutaa Herran puoleen ja Herra osoitti hänelle puun, jonka hän heitti veteen ja vesi tuli makeaksi. Siellä hän antoi sitten kansalle oikeuden ja lain ja siellä hän Jumala koetteli heitä. Puu hebrean kielellä oksa on itse asiassa netzor, eli netzer, tarkoittaa vesaa. Tämä itse asiassa tarkoitti, että tämä puu nakattiin, niin Jeesus pelastaja nakattiin siihen heidän avuksensa ja vesi tulikin makeaksi. Katkeruus muuttui makeaksi. Ja Herra puhuu. Hän sanoo,
Jos sinä kuulet Herraa Jumalaasi ja teet, mikä on oikein hänen silmissänsä, tarkkaat hänen käskyjänsä ja noudatat kaikkea hänen lakiansa, niin minä en pane sinun kärsittäväksesi yhtään niistä vaivoista, jotka olen pannut egyptiläisten kärsittäväksi. Sillä minä olen Herra, sinun parantajasi. Muista, hän sanoo, minä olen Herra, sinun parantajasi. Jehova Rophega, minä olen Herra, sinun parantajasi. Ja kun he sitten tulevat seuraavaksi Eelimiin, ensin ollaan siellä katkoisilla lähteillä maarassa ja sitten tullaankin Eelimiin, joka oli aivan valtava. Siellä oli 12 vesilähdettä ja 70 palmupuuta ja he siellä leiriytyivät veren äärellä. Nyt on ihana olla, nyt on saatu juotu, nyt on hyvä olla, nyt ei ole enää napinamieli kellekään. Mutta eipä se kovin kauaa kestänyt. Onko sun elämässä käynyt sillä tavalla, että sä oot saanut selkeästi avun Herralta johonkin sun tilanteeseen? Johonkin tilanteeseen sun elämässä. Sä oot saanut avun, sä tiedät, että Herra auttoi mua tässä tilanteessa. Tää ei ole mitenkään muuten mahdollista. Jumalalta tuli, Jumala vastasi rukoukseen. Sä oot kiitollinen siitä, mutta menee jonkun aikaa, kun tulee toinen vastoinkäyminen. Sä unohdat sen, mikä äsken tapahtui. Sä unohdat sen, mitä Herra jo kerran on minulle antanut ja sinulle antanut. Ihan hiljattain mulle sanoi eräs ihminen, että Pirkko, miksi meidän perheeseen? Miksi Jumala sallii? Miksi Jumala sallii? Mä sanoin hänelle, että mulla ei ole vastausta, tiedätkö, tuohon sun kysymykseen. Mä en pysty vastaan siihen. Mä vaan tiedän, että Jumala sallii ja Jumalan sallimatta ei mitään tapahdu. Ja tietenkin me ymmärrämme, kun on suru perheessä ja yksi jää vaimo siihen perheeseen, niin kyllä siinä on miksi kysymyksiä, miksi Jumala, miksi meille, miksi juuri meidän perheeseen. Mutta Jumala ei tee vireitä. Mutta kansanapisi, tämä miljoonapäinen kansanapisi, ei ollut tyytyväinen olo. Kuitelkaapa Mooseksen tehtävää. Yksi mies johtaa tuommoista valtavaa joukkoa. Tosin Jetro tuli jossakin vaiheessa sinne leiriin vierailulle ja hän katsoi Mooseksen touhuja, että kun hän kaikkea suurta kansaa käski ja komensi ja auttoi ja neuvoi, niin yksestä hän saa Jumalan viisauden, tämä pappi Jetro, ja sanoi, että kuulepa, että kyllä tämä sun touhu on kyllä aivan järjetöntä. Sun pitää laittaa nyt 100 päämiehet ja 1000 päämiehet ja niin edelleen. Laita johtajat tuhansille, laita kymmenille, laita sadoille. Anna näiden johtajien johtaa sitten näitä alueita ja näitä ihmisiä ja ole sinä siellä yläpuolella muiden. Anna ohjeita sieltä ylhäältä. No sehän oli Jumalan viisautta, että Jetro sai tällaisen Jumalan ymmärryksen kertoa vävypojalleen. Ja näin Mooses myöskin toimi. Mitä he valittivat? Tällä kertaa he napisevat sitäkö jo mitä syödään, mitä me syödään. Mooses sanoo heille, kun hän on ensin Jumala edessä, että mitä me tehdään, mitä minä teen tämän kansan kanssa, niin Herra sanoo Moosekselle. Ja hän sanoo kansalle, Herra antaa teille tänä iltana lihaa syödäksenne ja huomenna leipää yltäkyllin ravinnoksenne, koska Herra on kuullut teidän napinanne, kun olette napisseet häntä vastaan. Ja he saivat viiriäisiä ja sitten myöskin mannaa, joka oli valkeata kolianderin siemenen kaltaista ja maistui hunajakakulta. Ajattelepa, että he söivät mannaa 40 vuotta. Ootko nämä syönyt perunaa ja voita, kun 10 vuosia peräkkäin syömättä mitään muuta? Mä luulen, että kyllä me napistaan, että eikö ole mitään muuta lihaa ja eikö ole muuta juotavaa ja syötävää, että minä en jaksa enää tätä samaa pottumuusia syödä. Israelin kansa sai ravinnokseen enkelti leipää, he saivat syödä mannaa ja he sanotaan, että 40 vuotta söivät israelaiset mannaa, kunnes he tulivat asuttuun maahan. He söivät mannaa siihen saakka, kunnes tulivat Kanaanin maan rajalle. No, kuuntelepa lisää. Kun israelaisten seurakunta lähtee liikkeelle Siinin erämaasta ja matkustaa levähdyspaikasta toiseen Herran käskyn mukaan, ja he leiriytyvät taas uuteen Refinimin paikkaan ja sielläpä ei ollutkaan kansalle taaskaan vettä juoda. Pieni määrä vettä ei tuolle kansalle riittänyt. Olisi saanut sankollisen, ehkäpä kauhallisen. Se ei ollut pieni määrä, joka tuolle kansalle riitti janoon. Niin kansa riiteli Moosesta vastaan ja sanoi, antakaa meille vettä juoda.
Mooses vastaa heille, miksi riitelette minua vastaan, miksi kiusaatte Herraa? Mutta kansalla oli siellä jano ja he napisivat yhä Moosesta vastaan ja sanoivat, minkä tähden olet tuonut meidät Egyptistä antaaksesi meidän ja meidän lastemme ja karjamme kuolla janoon. Ja Mooses huutaa Herraa avuksi. Ja hän sanoo, mitä minä teen tälle kansalle, ei paljon puutu, että he kivittävät minut. Herra vastaa Moosekselle, mene kansan edellä, ota mukaasi muutamia Israelin vanhimpia ja ota käteesi savva, jolla sinä löit Niilin virtaa ja mene. Katso, minä seison siellä sinun edessäsi. Kalliolla Hooperin vuorella. Jumala sanoi, että mä seison siellä sun edessäsi. Lyö kallioon ja siitä on vuotava vettä niin, että kansa saa juoda. Ja Mooses teki niin kuin niin Israelin vanhempien nähden. Hän antoi tälle paikalle nimeksi Massa ja Meriba sen tähden, että israelaiset siellä riittelivät Jumalaa vastaan ja kysyivät, onko Herra meidän keskellämme. Nyt oli tullut kalliosta vettä. Jumala oli sanonut, että mene, mene. Minä olen siellä sun kanssasi ja todellakin he saavat kalliosta vettä. Mitä Jumala sanoi? Lyö kallioon ja siitä on vuotava vettä. Ja Mooses teki näin ja niin tapahtui. Mutta eihän se kauaa riittänyt. Paljon tapahtumiaan tässä välillä. Mä en käy seikkaperäisesti kaikkea sun kanssa, mutta menen seuraavaan kohtaan. Täällä Jumalan kansa taas koki, että Herra ei heitä auta. Jumala ei auta. Jumala on tuonut meidät kostaakseen meidät ja että me täällä kuollaan täällä erämaassa. Eikä selvitä täältä ikinä lastemme kanssa kanan luvattuun maahan. Nyt he tulevat siellä kahdekseen, mutta kansalla ei ollut taaskaan vettä juoda. Ja he kokoontuivat Moosesta ja Aaronia vastaan. Ja kansa riiteli Moosesta vastaan ja sanoi, jospa mekin olisimme kuolleet silloin, kun veljemme hukkuivat Herran edessä. Ajattele, ihminen toivoo kuolemaa. Voiko mekin oltaisi kuoltu? Mulle tulee mieleen Tuomas, joka sanoi, että Herra, mennään yhdessä ja kuollaan. Kun oli Lasarus kuollut, mennään mekin ja kuollaan. Mutta eihän Lasarus suinkaan ollut kuollut, hän vaan nukkui. Minkä tähden toitte Herran seurakunnan tähän erämaahan kuollaksemme karjoinemme tänne? Ja minkä tähden johdatitte meidät pois Egyptistä tuodaksenne meidät tähän pahaan paikkaan, joka ei kasva viljaa, eikä viikunoita, ei viiniköynnöksiä, eikä granaattiomenia, ja jossa ei ole vettä juoda? Mutta Mooses ja Aaron menivät seurakunnan luota ilmestyspäivän ovelle ja lankesivat kasvoilleen. He huusivat Herran puoleen, Jumala auta. Ja silloin näkyi Herran kirkkaus heille. Ja Herra puhui Moosekselle ja sanoi, ota savva, kokoa seurakunta, sinä ja veljesi Aaron, ja puhukaa siellä heidän silmiensä edessä kalliolle. Niin se antaa vettä. Ja sinä saat vettä tulemaan heille kalliosta ja juotat joukon ja karjan. Jumala antaa selkeän taas niin kuin neuvon ja ohjeen, mitä pitää tehdä. Mene ja puhuu heidän silmänsä edessä kalliolle ja se antaa teille vettä. Niin Mooses ottaa savvan Herran kasvojen edestä niin kuin hän oli häntä käskenyt. Ja Mooses ja Aaron kokoavat seurakunnan kallio eteen ja hän sanoi heille, kuulkaa nyt kaikki te niskurit. Ja onko, hän oikein kiukustuu siinä ja hän sanoi, että hän nostaa ensinnäkin savvan ylös kohti kalliota ja kaksi kertaa lyö kalliota sillä savvallansa. Kiukustuneena, vihasena. Onko, kuulkaa te niskurit, onko meidän saatava teille vettä tästä kalliosta? Ja Mooses nosti kätensä ja iski kalliota kahdesti savallansa. Ja siitä lähti runsaasti vettä niin, että kansa ja se karja saivat juoda. Mutta
Mutta Mooses saa Herralta kuulla, koska ette uskoneet minuun, ettekä pitäneet minua pyhänä israelilaisten silmien edessä, niin te ette saa viedä tätä seurakuntaa siihen maahan, jonka minä teille annan. Missä se meni pieleen? Mikä ihme meni pieleen? Miksi Jumala tuossa kohti hermostuukin yksikäs? Miksi Jumala yksikäs kieltääkin pääsyn luvattuun maahan? Vaikka alun pitäenkin Jumala on puhunut, että johdatte tämä kansani, lukuisa kansani, luvattuun maahan. Herra vie tämän miehen johdalla Israelin kansan vapauteen. Mutta siinä se olikin, että Mooses ei totellutkaan Jumalan käskyä. Ensimmäisen kerran Herra sanoi hänelle, lyö kalliota ja vettä tulee. Ja niin tapahtui. Toisen kerran Jumala sanoi, puhu kalliolle ja se antaa vettä. Tässä on selkeä ero. Miksi toisen kerta piti vaan puhua? Nimittäin kallio kuvaa Kristusta. Ja Kristus on kerran jo lyöty. Kristus ei voi kahta kertaa lyödä. Ei voi Kristusta kahta kertaa ristiinnaulita. Tämä on esikuva meidän Herrastamme Kristuksesta, Jeesuksesta. Hän on kallio. Täällä sanotaan, Raamatussa sanotaan, että Jaakobin kirjassa sanotaan, että kiukku ja viha on miehen viha, ei tee sitä, mikä on oikein Jumala edessä. Hän kiukustui ja vihastui tuohon kansaan, koska se edelleen napisi ja hänen pitäisi nyt saada jotakin tehtyä tuolle kansalle, joka käy mun kimppuun, hyvä, ettei hävitä minua. Mitä minä teen näille? Jumala haluaa meiltä kuuliaisuutta. Hän haluaa huomattavasti enemmän kuuliaisuutta kuin sinne päin olevaa asiaa. Herra haluaa sinulta ja minulta kuuliaista sydäntä. Me tiedetään vanhassa liitossa sanotaan, että tottelemattomuus on taikuuden syntiä ja kuuliaisuus on parempi kuin uhri. Olla kuulijana Jumalan tahdolle. Jos me suinkin kuullaan hänen äänensä, jos me suinkin erotetaan Jumalan hengen ääni meidän elämästä, meidän tehtävä on totella, mitä hän puhuu. Mooses oli sitä mieltä, että hän teki ihan oikein, mutta ikävä kyllä, hän teki niin päinvastoin kuin ikinä voi Jumalan tahtoa vastaan. Täällä yksi kor, mä menen Uuden liiton puolelle. Täällä ensimmäinen kor, 10:1-4 sanotaan näin. Sillä minä en tahdo, veljet, pitää teitä tietämättöminä siitä, että isämme olivat pilven alla ja kulkivat kaikki meren läpi. Ja saivat kaikki kasteen Mooseksen pilvessä ja meressä. Ja söivät kaikki samaa hengellistä ruokaa ja joivat kaikki samaa hengellistä juomaa. Sillä he joivat hengellisestä kalliosta, joka heitä seurasi, ja se kallio oli Kristus. Kristus kallio. Eikö ihmeellinen Jumalan seurakunta, Jumalan silmäterä, Kristus kalliolta sai juoda jo silloin mennessään vapauteen Kanaanin maahan, luvattuun maahan. Kallio kuvaa aina Kristusta. Tämä on Raamatun paikka, joka on yksi korni. Mä omassa elämässäni koin sen ihan konkreettisesti sillä tavalla, että mä näin unen. Siitä on paljon vuosia aikaa jo. Ja siinä unessa minä uin meressä. Minä, joka en oikeastaan mitenkään hyvä uimaa edes ole, että kyllä mä nyt uin ehkäpä 10 metriä just. En osaa sanoa. Mutta kuitenkin meressä uiminen tuntuu minusta tosi pelottavalta. Se on syvä ja se on niin ääretön ja se on niin valtava. Ja siinä unessa mä uin siellä meressä. En yhtään peljännyt. Oli ihana uida. Mä nautin siitä. Mä en nähnyt yhtään mannerta missään puolella. Mä olin ihan aavalla merellä yksin uimassa. Ja yksästä ylhäältä tulee käsi mun pään päälle ja painaa mut sukkeluksiin. Normaalisti mä olisin varmaan joutunut pakokauhun, kun joku yrittää panna pään veen alle yksäks vaan. Mutta mä käsitin, kun mä heräsin, että Herra antoi mulle kasteen meressä. Tämä Raamatun paikka hän myöhemmin mulle osoitti.
Ja se oli todellinen uni. Se oli näin lyhyt, mutta se oli ihan todellinen uni. Amen. Mooses oli Jumalan miehenä, Jumalan palvelijana toisenlainen kuin kukaan muu. Jumala antoi hänelle erityisen valtavan tehtävän. Me vaan voimme tänä päivänä lukea Jumalan sanasta ja tajuta, miten valtava se hänen tehtävänsä oli. Varmaan tunti monta kertaa heikkoutta, uupumusta, neuvottomuutta. Ja kuitenkin hänellä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin mennä vaan Jumalan kasvojen eteen, heittäytyä hänen eteensä kasvoille ja huutaa ja rukoilla Jumalaa avuksi. Ja aina Herra antoi avun Moosekselle. Ei hän jättänyt yksin häntä tuossa vaikeassa tehtävässä. Tiedätkö, mitä hän teki sitten kuitenkin jossakin vaiheessa? Jumala oli hänelle sanonut, että sä et saa päästä perille. Sä et tuu menemään sinne maahan. Sä olit tottelematon, mä oon hyljännyt sinut. Se, mikä oli rangaistus, oli se, että hän ei saa koskaan nähdä luvattua maata, kun kaukaa katsellen vaan. Täällä 5. Mooseksen kirja 3. luku. Musta on niin, aika niin kuin tavallaan inhimillistäkin, että Mooses kuitenkin haluaa vedota Jumalaan vielä kerran, että oikein vetoaa Jumalaa. Ja täällä hän sanoi, että hän niin kuin opastaa itse asiassa seuraajansa tehtävään. Ja me tiedetään, että Jumala antoi Joosualle sitten sen seuraavan tehtävän. Eli Joosua itse asiassa johdattikin Jumalan kansan perille luvattuun maahan. Täällä hän antaa vielä ohjeita. Älkää peljätkö niitä, sillä Herra teidän Jumalanne sotii teidän puolestanne. Ja silloin minä hän sanoin, ja silloin minä anoin Herralta armoa sanoin. Herra, Herra, sinä olet alkanut näyttää palvelijallesi valta suuruutta ja väkevää kättäsi. Sillä kuka on se Jumala taivaassa ja maassa, joka voi tehdä sellaisia töitä ja niin voimallisia tekoja kuin sinä? Huomaa, hän vetoaa nyt Jumalan sydämelle. Niin salli minun nyt mennä katsomaan tuota hyvää maata, joka on tuolla puolen Jordanin. Tuota ihanaa vuoristoa ja Libanonia. Hän oikein vetoaa Jumala, Herra, armollinen Jumala, anna mun kuitenkin mennä sinne. Niin kuuntele. Mutta Herra oli julmistunut. Sanoi minulle, riittää, älä puhu minulle enää tuosta asiasta. Jumala sanoi Moosekselle, että nyt riittää. Älä puhu tuosta enää minulle, tämä on käsitelty juttu, ei sitä sun tarvitse enää puhua. Jumala ei sano tänään tuota ja huomenna toista. Eihän joka päivä muuta mielipidettään niin kuin ihminen tekee. Silloin tämä mieli tänään ja huomenna sillä on jo toinen mieli. Mutta Jumala on sana. Herra on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Hän ei muuntaudu tuulien ja virtausten mukana. Riittää, älä puhu minulle enempää tästä asiasta. Nouse piskajan huipulle ja kohota katseesi länteen ja pohjoiseen, etelään ja itään ja katsele silmilläsi. Sillä tämän Jordanin yli sinä et mene. Ja anna määräykset Joosualle, vahvista ja rohkaise häntä, sillä hän menee sinne tämän kansan edellä ja hän jakaa heille perinnöksi sen maan, jonka sinä näet. Ei voi Jumalaa, ei voi houkutella, vedota se sana, minkä hän sanoo. Se on pitävä, paikkansa pitävä ja peruuttamaton. Täällä 5. Mooses 34 sanotaan näin. Ja Mooses nousi Moabin arolle. Arolta Nebon vuorelle, piskajan huipulle vastapäätä Jerikoa. Ja Herra näytti hänelle koko maan Gileadin Daaniin saakka. Joka tarkoittaa itse asiassa koko Israelin maata, tämä sanonta. Gileadista Daaniin saakka. Gileadin Daaniin saakka. Koko Naftalin, Efraimin, Manassen maan, koko Juudan maan, aina Länsimeren asti. Etelämaan sekä Lakeuden, joka on Jerikon palmukaupungin laakson, aina Soariin asti. Herra sanoi hänelle, tämä on se maa, jonka minä valalla vannoin olen luvannut Abrahamille ja Iisakille ja Jaakobille sanoen, sinun jälkeläisillesi minä annan sen. Minä olen nyt antanut sinun omin silmin nähdä sen, mutta sinne sinä et mene. Ja hän hautasi hänet laaksoon Moabin maahan vastapäätä Beet-Peoria,
mutta ei kukaan ole saanut tietää hänen hautaansa tähän päivään asti. Ja sanotaan, että Mooses oli kuollessaan 120 vuoden vanha, mutta hänen silmänsä eivät olleet hämärtyneet, eikä hänen elinvoimansa ollut kadonnut. Jumala oli voimaannuttanut häntä hänen koko elämänsä ajan. Jumala oli luvannut pitää tuosta miehestä huolen. Ja niin voi niin paljon, kun Jumala halusi tuolle miehelle antaa. Mutta sinä voit ajatella ehkä, että miksi tuommoinen yksi niin kuin virhe vaikutti niin paljon, että Mooses ei päässytkään siellä luvattumaan. Miksi tuommoinen yksi virhe, eihän se nyt voinut olla niin suuri asia, mutta se oli. Nyt oli kysymys Kristuksesta esikuvana. Nyt oli Jeesuksesta, Kristuksesta kysymys. Tästä se on niin esikuvallinen tämä kalliosta tullut vesi. Tiedätkö, mitä Jeesus sanoo? Mitä hän itse sanoo? Joka janoaa, tulkoon hän minun tyköni ja juokoon. Jeesus on kallio, Jeesus on elämän lähde. Jeesus on elämän vesi. Hän on meidän elämämme sana. Hän on lähde. Hän on elävä lähde. Me tiedetään, miten kävi syykkärin kaivolliselle naiselle. Me tiedetään, miten hän tuli sinne ammentamaan sitä vettä, jota pitää joka päivä ammentaa, eikä se vie hengellistä janoa pois. Ja kun Jeesus onkin elävän lähde, elämän leipä, elämän lähde onkin siellä kaivolla. Ja tämä vaimo kohtaa Jeesuksen silmästä silmään. No missäpä sinulla on sitä, missä sinulla on sitä elävää vettä? Eihän sulla ole edes ammennusastia, millä mä voisin ammentaa. Hän sanoo, minä olen, minä se olen. Ja kuitenkin tämä vaimo huomaa, että tämä täytyy olla kyllä profeetta. Hän puhuu niin selkeästi kaikki mun asiani. Hänen täytyy olla kyllä profeetta. Ja niin hän sai ymmärtää, että Jeesus on tieto tuossa elämä, Jeesus on elämän leipää. Mua siunaa tuossa Raamatun paikassa se, että Jumala voi käyttää, tiedätkö, pelkästään sua. Pelkästään sinua. Jumala voi ottaa sut käyttöönsä ja tehdä sun kauttasi suuria tekoja. Tämä nainen, joka ei varmaan kovin arvostettu ollut Samarian kaupungissa. 5 miestä sinulla on ollut ja tämä, mikä nyt sinulla on, ei ole sun miehesi totta puhuttu. No haippasi miestänne, eipä mulla ole miestä. Mutta kuitenkin Jeesus tiesi hänen elämästään kaiken. Jeesus tietää, rakas, meidän elämästä kaiken. Hän tietää. Hän tietää, mikä tilanne sulla nyt on. Hän tietää, minkälaisissa asioissa sä painiskelet tällä hetkellä. Hän näkee sun ahdinkosi, ystävä. Ja hän sanoo sinulle, minä olen Herra, sinun parantajasi. Minä en laita sun päällesi niitä vitsauksia, mitkä Egyptin kansaa kohtasi. Sillä minä olen Herra, sinun parantajasi. Minä autan sinua. Älä koskaan epäile Herran apua elämääsi. Usko ainoastaan, usko ystävä. Mä haluan, että me ymmärretään tämänkin yhden Raamatun paikan opetus on se, että me oltaisiin vähässä uskollisia. Me oltaisiin vähässä kuuliaisia. Ei mentäisi sen oman tahdon tielle ja tehtäisi sitä, mikä tuntuu kaikista parhaimmalta. Vaan tehtäisi sen mukaan, mitä me koetaan Herran meille antavan ja Herran meille puhuvan. Se on enemmän kuin mikään muu. Israelit itkivät Moosesta Moabin aroilla 30 päivää. Sitten päättyi Mooseksen muistoksi vietetty itku ja suruaika. Mutta Jumalapa oli valinnutkin jo ennen kuin Mooses lähti sen seuraajan Moosekselle. Joosua oli valtavassa tehtävässä myöskin. Me tiedetään, mitä hän sanoi Joosualle. Herra sanoi, että älä pelkää, Joosua, ole aivan rohkea ja luja. Minä olen sinun kanssasi ja maa, mihin jalkasi astet, on sinun oleva. Hän oikein rohkaisi Joosua, että kyllä sinä tästä tehtävästä selviät ja minä olen sinun kanssasi. Ja täällä sanotaan, että Israelissa ei noussut sen yhtään sellaista profeettaa kuin Mooses, jonka kanssa Herra seurusteli kasvoista kasvoihin. Ei ollut ketään, joka olisi tehnyt sellaisia tunnustekoja ja ihmeitä, kun hän Herran lähettämänä teki Egyptin maassa. Faaraalle ja kaikille hänen palvelijoillensa ja hänen maallensa.
ei ketään, joka olisi ollut niin väkevä, jolla olisi ollut niin väkevä käsi, joka olisi tehnyt niin suuria peljättäviä tekoja, kun hän teki koko Israelin silmien edestä. Mies, joka piti kuolla ennen syntymää tai heti syntymän jälkeen. Mies, jolla oli huonot kortit jo äidin ja vanhempienkin mukaan. Jumalalla oli hänelle valtava suunnitelma. Jumalalla oli niin valtava suunnitelma. Kuka, oletko sinä tietoinen, mikä on sinun kutsumuksesi tehtävä? Oletko sinä tietoinen, olet saanut kutsun sydämeltä Herralta sydämellesi palvella Herraa koko elämälläsi? Vähempi ei riitä. Rakas, vähempi ei riitä. Kun mä ajelin tänne ja olin rukouksessa koko matkan, mulle hyvin, hyvin useasti 2-3 kertaa sanottiin kiire, kiire, kiire. Ja Herra sanoi, että nyt on evankeliumin sanoman viemisellä kiire. Nyt me ei jouva lepämään laakereilla, ystävä, meidän täytyy ottaa se oma paikka ja oma tehtävä ja tehdä se uskollisesti. Mä uskon, että meidän Herramme tulemus on lähellä. Se sana tuli niin selkeästi, kiire. Evankeliumin sanomalla on kiire. Ja mä haluan tämän jättää sun sydämeen, ystävää. Tee oma osoitteesi, tee omalla paikalla parhaasi. Ole siemenen kylvejä, ole Jumalan sanan kylvejä. Älä jätä kesken sitä, mikä sinulle annettiin ja uskottiin. Herra sanoo sinulle, miksi sinä olet niin arka ja pelkäät. Etkö jo voisi luottaa minuun? Etkö jo voisi nousta siitä pelkuruudesta ja epävarmuudesta ylös? Sillä minä olen vahvistava sinua. Minä näytän ja autan. Eikö sinun tarvitse koskaan enää vilkulle taaksesi? Ei kysellä, ei peljätä. Ole vain uskollinen vähässä. Ole uskollinen ja kuulijainen vähemmässä. Jeesuksen nimessä. Herra sanoi sanassa, että älä pidä halpana pienten alkujen päiviä. Sillä pienet alut voi olla meidän elämässä suuria asioita, kun me ollaan uskollisia pienissä ja pienimmässä. Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos, että käyt siunaamaan meitä täällä. Herra, jokaista täällä, kun olemme, ja Herra siellä kotona. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvansa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvansa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Kiitos, Herra, että sinä näet kaikki rukoukset ja pyynnöt. Isä, me tuomme tämä ystävä sun eteesi, joka kärsii sydämen rytmihäiriöistä. Herra, siellä on paksuuntuma sydämessä, on verenpainetauti ja kolesteroli korkealla. Jeesus, hän syö kaikkiin näihin vaivoihin lääkkeitä. Isä, me yhdessä tässä rukoilemme, kosketa tätä ystävää. Jeesus, sinä tiedät hänet ja tunnet hänet. Me emme tunne häntä, mutta sinä tiedät, Herraa. Jeesus, anna apusi pian parana tämä ystävä. Kiitos, Herra, että sinä olet väkevä ja voimallinen. Ja me kiitetään, että täällä, tässä salissa ja siellä kotona, me rukoilemme kaikenlaisen kivun ja sairauden ja runtelun Jeesuksen nimessä parantumaan täysin Kristuksen haavain kautta. Herra on voimallinen parantamaan. Älä, ystävä, epäile. Älä epäile Jumalan Pyhän Hengen parantavaa voimaa omassa elämässäsi. Hän on ahdistuneiden lohduttaja, hän on masentuneiden vapauttaja. Hän tuo ja vie meitä eteenpäin. Jeesuksen nimessä kiitos, Herra, että me saamme ottaa vastaan kiitoksella, Herra, sinulta kaikki se hyvää. Ja täällä on ystävä, joka kiittääkin siitä, että Jumala on häntä niin monta kertaa auttanut hänen asioissaan. Ja anna, Herra, meillekin kiitosmieli Jeesuksen nimessä. Aamen.